oli aika, jolloin Pirkanmaalla eleli omituinen puutarhanykijöiden yhdyskunta. Nykijöitä esiintyi erityisesti keväisin ja ne lisääntyivät ilmojen lämmetessä. Mutta sitten tuli Motorshop Nokia, nykijöiden vihollinen numero yksi. Viking ruohonleikkurit ja muut koneet tekevät puutarhanhoidosta entistä mukavampaa. Tule tutustumaan uusiin malleihin ja valitsemaan omasi. Uutuutena tosi ketterä kolmipyöräinen malli, jonka avulla pujottelu tiuhaankin istutetussa puutarhassa on helppoa. Jos vanha koneesi yskii tai on muuten väsähtänyt, no problem. Pienkonehuoltomme ja varaosapalvelumme hoitaa homman kuntoon. Kannattaakin toimia muuten ihan heti. Naapuri taisi jo lähteä. Myymälämmehän on Nokialla Raunionkadun ja Rattikadun kulmassa ja verkosta löydät meidät osoitteesta motorshopnokia.com.